Elämä on ruokaa. S-Market. Ja pimeästä piti tehdä, niin sä et halua laittaa otsalampuja päälle, kun se kerää sitten niitä hyönteisiä ja sitten sulla on niin 1 000 000 kaveri, joka haluaa imeä sut verta, niin sitä ei haluta. No, vedettiin pimeässä leiri pystyyn ja yhtäkkiä mä näen vihreän valon viidakossa. Katsoin, että mikä toi on. Se oli pieni valo, mutta kirkkaasti se valo siellä. Yhtäkkiä huomaa, että se tulee kohti vauhdilla. Mä olin siellä, mun teltta auki. Yhtäkkiä pamahtaa pingvini siihen. Mä olin, moroja. Se katsoi mua vähän ja tarjosi sille salmiakkia, niin ei tykännyt. Sitten se lähti ulos sieltä, niin se lähti kävelemään väärään suuntaan. Niin mä huusin, että ei jätkä, että sä menet väärään suuntaan. Se katsoi mua, sitten se vaihtoi suuntaan. Ylös sieltä ja mä työsin nopeasti alas. Mä en vieläkään tiedä, että mikä kahva se oli. Okay. Ja sen koko systeemi pysähtyi siihen. Ja sitten tää pilotti huutaa niin paljon kuin menee vaan. Fuck! Ja istuu siellä kädet naama edessä. Mä kyselin vähän, että Brian, että mikä meininki. Sitten se katsoi mua ja sanoi, että Pata, we have a big problem. Tervetuloa Madon ja Tumen Keikkapussi-podcastiin. Paikkaan, jossa takahuonejutut ja tien päällä koitut legendat heräävät henkiin. Tässä kyydissä nauretaan, yllätytään ja ehkä vähän nolostutaankin. Ja muista, jos tykkäsit jaksosta, niin laita kanava seurantaan. Tämän bussin kyytiä ei kannata missata. Ja täällä jälleen ollaan. Eiköhän rykästä keikkapussi käyntiin vai mitä pojat? Se on kyllä. Nimenomaan. Onko akku tyhjä? Kyllä lähtee. Onko tämä vanha semmoinen väännettävä, tiedätkö se väännetään siitä kammesta se kone käyntiin, eikö niin? Näin on. Hei, Pata! Millainen on löytöretkeilijän keikkapussi? Eli millaisilla erilaisilla välineillä ja laitteilla sä oot sun seikkailujas saanut tehdä? No jos miettii teidän keikkapussia, niin varmaan lähijuttu on Iljushin 76, vanha venäläinen rahtikone, millä lennetään Etelämantereelle. Niin siinä alkaa seikkailu siinä vaiheessa, kun hyppäät siihen bussiin. Ja eka mitä sä näet jonkun venäläisen, joka vetää mahorkkaa ja valot vilkkuu eikä sitten löydy mitään ikkuna takaa, niin sellainen keikkabussi. Oi voi. Hyvät naiset ja herrat, meillä on tänään vieraana täällä löytöretkeilijä, tutkimusmatkailija, kirjailija, ammattipuhuja ja ennen kaikkea seikkailija Pata Degerman. Tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa Pata. Thanks Mato. Ja totta kai meillä on täällä toisena hostina upea Mato Valtonen. Kiitos Tume, ja hän on siis Tume Uusitalo. Kiitos. Joo, ja me todellakin lähdetään nyt juttelemaan kaikenlaisista tapahtumista, mitä siellä tien päällä on tapahtunut ja etsitään niitä huimia juttuja sun kohdalla. Tietysti siellä on vaaraa, tulee olemaan tässä aika paljon, mutta mistä me lähdetään liikkeelle? Lähdetään siitä että mikä se on oikein sellainen niin ikimuistoisin retki, mitä sä oot tehnyt? Jaa, niitä löytyy aika monta retkeä, mutta kyllä se varmaan se eka Etelämannen reissu. Se jää kyllä mieleen. Siinä on niin monta asiaa, joka meni aivan pieleen ja onnistui sitten loppujen lopuksi. Niin vaan se, että saadaan rahoitus lähteä, niin meni 6 vuotta. Ja mä en tiedä, miten monta kertaa me haluttiin heittää koko projekti ikkunasta ulos. Se oli Veikan kanssa tehtiin ja aina 3 kertaa me saatu rahaa, sitten me saatu lupaa ja sitten oli kaiken maailman juttuja, mutta aina sitten pitkän lenkin jälkeen, niin mitäs me koitetaan ja mitäs me koitetaan tätä ja sitten uudestaan vaan. Ja jälkeenpäin mietittynä niin olisi pitänyt varmaan jossain vaiheessa vetää peli poikki, mutta hyvä, ettei vedetty. Niin ainakin onnistui ja sen jälkeen kaikki sen jälkeen on ollut aika helppoa. Mikä ei tuntunut, mikä ei tunnu, jos jotain auto hajoaa, niin so what, sitten korjataan autoa. Joo. Eikö teillä siellä Etelämantereella teillä ollut tällainen joskus tämä lentokoneen pakkolasku esimerkiksi? No niin oli, joo. Se meni vähän mönkää. Siinä oli tällaisia sastrugeja, eli aaltoja lumessa. Ja me oltiin DC-3, istun ohjaamossa. Ja pilotti kysyi, että minä halutaan laskeutua. Mä ajattelin, että no tonne jonnekin, en mä pilotti, en mä tiedä. Toinen näytti aika hyvältä, mä näytin yhden alueen sille. Lennettiin se alue yli, se näytti tasaiselta, mutta se mitä ei tiedetty oli, että aurinko oli sen verran ylhäällä, tämä oli Etelämantereella. Ja paikka, missä ei kukaan aikaisemmin ollut, niin me ei nähty, siinä ei ollut kontrasteja. Sitten me tultiin alas, niin oltiin sekunti alhaalla, sitten pompattiin takaisin ylös ilmaan, siinä on joku hyndämeä edessä. Noin 10 metriä korkeateen, noste oli hävinnyt siipien alta, sitten me pudottiin 10 metristä, pam!
Ja siinä sitten pompittiin kuin vanha kenguru siellä ja kamat rupesi lentelee siellä ohjaamossa. Ja ensin kaverit siellä takakontissa rupesi nauraa, sen jälkeen kaikki rupesi huutaa. Oho. Ja yhtäkkiä huomataan, että koko systeemi menee niin kuin ympyrää. Ja siinä vaiheessa tämä pilotti rupeaa huutaa shit. Ja se on aika huono, jos pilotti rupeaa huutaa shit. Joo. Ja siinä vaiheessa, no sitten mentiin ympäri ja onneksi ei menty niinku ihan yli, että mentiin katolle. Mutta mä ajattelin, että kohta me ollaan katolle, niin mä nappasin kiinni vaan oikealla kädellä jostain, että mä saan pidettyä kiinni. Niin oikealla puolella istuinta oli sellainen keltainen kahva. Niin mä sain siitä kiinni ja se kahva tuli ylös sieltä ja mä työsin nopeasti alas. Tjup, mä en vieläkään tiedä, että mikä kahva se oli. Okay. Ja sen koko systeemi pysähtyi siihen. Ja sitten tämä pilotti huutaa niin paljon kuin menee vaan fuck! Ja istuu siellä niin kädet niin naama edessä. Mä kyselin vähän, että Brian, että mikä meininki? Sitten se katsoi mua ja sanoi, että Pata, we have a big problem. Ja se big problem oli se, että siellä oli 2 lentokonetta tuolla alueella, joka on 7 kertaa iso kuin Suomi. Ja se toinen lento oli katolla ilman siipiä. Nyt ei ollut yhtäkään lentokonetta enää. Oli vähän pitempi hiihtomatka himaa sieltä. Siis se kone meni siis ihan palasiksi. No se meni, siipi oli vähän sellainen töttörön näköinen ja laskutellinen hajosi ja jotain muuta meni, mutta ei se kyllä enää lentänyt sieltä. Ja lähin asutus oli miten lähellä? No se oli siinä sitten niin kuin muutama 100 kilsan päässä. Niin. Aika uskomatonta. Joka oli venäläinen leiri, jossa oli ruoka loppu. Niin me lähdettiin sinne, niin syötiin perunaa sitten 7 päivää. Pakko kysyä, pelottiko? No ei ehtinyt, ei se ehdi. Ja siinä tapahtuu niin nopeasti ne jutut. Sen jälkeen kyllä, kun mä hyppäsin lentokoneeseen, niin etenkin Etelä-Mantereen johonkin pikkukoneeseen, rupesi vähän niin kuin mahassa vähän, mutta se meni sitten ohi puolen vuoden päästä. Mutta te hiihditte sieltä, kuinka pitkä matka te hiihditte sieltä koneelta sinne venäläisten leiriin? No se oli sellainen 450 kilsaa suurin piirtein. Oi hyvänen. Mutta meidän piti kiivetä ekaksi, että meidän piti lähteä kiipeä 1 vuori siellä, sitten toikin mälli tapahtui ja muut saatiin veke sieltä, niin jäätiin 200 Pekan kanssa sinne. Se oli makea, koska ne tuli sinne hakee koko köyrin veke. Ja löydettiin toinen lasketmisalue siellä ja katsottiin, että se on suorassa ja sitten tuli niin kuin toiset puolet Etelä-Mantereelle, tuli toinen lentokone hakee heitä ja sanoi, että no niin kaikki kyytiin. Mutta me oltiin päätetty Pekan kanssa näin, että kyllä me nyt jaksetaan hiihtää se 400 jotain kilsaa takaisin sinne venäläisen leiriin, niin me jäädään sinne. Ne sanoi, että tämä on viimeinen lento täältä veke, että nyt sisään. Me sanoin, että ei tulla ja sitten ne pähkäili vähän ne pilotit siellä koneessa ja sitten ne kysyivät, että mistä päin jätkät on. Mä sanoin, että me ollaan Suomesta. Ja sitten ne vastasivat, että aijaa, joo, jääkää sinne vaan. Okei. Ainakin ne luulee, että me osataan hiihtää. Ja sitten tuli vähän sellainen varmaan vähän osasittekin, mutta joo. Että vitsi, että meidän piti kiivetä 1 vuori, mutta sitten tuli sellainen fiilis, että ei saakeli, että nyt menee, nyt pistää haisee, niin puolesajassa kiivettiin sitten 6 vuorta siellä. Ja sen jälkeen, että me oli aikaa sitten hiihtää pois sieltä. Ja sen jälkeen lähdettiin hiihtää veken, mutta se oli rankkaa hommaa, että me oltiin sellaisen niin kuin laaksossa ja sellaisen niin kuin kulhossa ja siitä piti päästä pois kaikki ne varusteineen, niin se oli 500 nousumetriä. Niin sen yhden mäen aikana meitä lähti, rettikunnasta oli 2 jätkää, niin lähti 12 kynttä. Lähti sinne vaan yhdessä nousussa. Ne vaan rupesi irtoa. Et se oli niin kuin raskasta. Mutta sen jälkeen keho tottu siihen ja sitten se taas meni ihan hyvin. Kuinka kauan toi koko retki kesti? Oliko se 6 viikkoa? Tämä on pakko kysyä myös tällainen, kun sä puhuit siitä, että oli vaikea saada rahoitusta ja lähteminen oli niin sanotusti vaikeaa, niin miten tällainen, niin kuin, mikä on se valmistelutyö tällaiseen retkeen? Mitä se kaikkea vaatii? No se vaatii, jos me vaikka viime reissua Etelä-Mantereelle, mukana oli 33 000 kiloa tavaraa, niin 33 tonnia, niin sen kun pakkaat, niin missä tumme sun kalsarit on, niin sun pitää löytää ne jostain, niin sit pitää olla erittäin järjestelmällinen. Eli siinä on laatikoita ja meillä oli 23 eri värikoodia, ja mä oon värisokea, niin se ei toiminutkaan hyvin ainakaan mulla. Niin sitten oli numeroita ynnä muuta, niin kauheat listoja. Ei se mitään, sä voit pakata ne, mutta mitä ei saa jäädä. Että vahingossa, että hei kuka otti niin kuin satelliittipuhelin, niin mä en muistanut, niin sitä ei saa tapahtua. Joo. Ja sen jälkeen kun laskeudutaan, niin sitten siirretään lentokonetta, niin sitten pitää tietää, että kaikki tavarat tulee mukana sinne. Niin isot numerot laatikoissa ja se on aikamoinen logistiikka. Että pääsee Etelä-Mantereelle asti. Mitä sitten? Sen jälkeen lastataan ne tällaisiin bandwageneihin, niin ne on sellaisiin niin kuin jahelikoptereihin, että päästään leiriin. Niin se oli iso letka, meillä oli
4 sellaista niin kuin rekeä meidän takana täynnä tavaraa ja sitten lähdettiin sieltä 80 kilsaa siitä leiristä ulos siihen kenttäleiriin. Joo. Mutta sitten kun me oltiin oltu siellä, niin meillä oli aika hyvää sellaista tiedottamista. Me nähtiin kaiken maailman uusia eläimiä siellä. Me oltiin sukeltamassa siellä jään alla. Niin tehtiin 120 sukellusta sinne jään alle ja siinä oli niin kuin tullut kauhean määrä niin kuin uusia eläimiä, koska jään pinta oli ollut niin kuin aikaisemmin 7 metriä paksu, nyt se oli 3,5 metriä. Eli enemmän valoa, enemmän planktonia, enemmän ruokaa, enemmän eläimiä. Me otettiin kuvia niistä eläimistä ja pistettiin maailmalle ja siitä tuli 47 miljoonaa kommenttia 1 kuukauden aikana sieltä. Mutta siinä tuli kuitenkin 900 kiloa kusta ja paskaa tuli mukaan siihen, että niin, että se varmaan tasasi. Sitä ei jätetä sinne, ei mitään jättää. Joo, että se on aikamoinen, hei, roodaa 900 kiloa sitä, niin siinäkin joutuu vähän kantaa. Joo. Joo, paska keikka. Niin, mulla on ollut onnea olla 3 Patan retkikunnalla mukana arktisilla alueilla 2 kertaa Grönlannissa ja kerran huippuvuorilla, niin tämä pakkaaminen, kun sä puhuit, niin mä oon oppinut siellä pakkaamisen. Eli nyt kun lähdetään retkelle, minne tahansa mä lähden, pitää ottaa matkalaukkuun tai duffelikassia kamoja, niin mulla on niin vihreät pussit, missä on kalsarit ja sitten toisen väriset, missä on sukat, yhdessä on paidat ja kaikki on niin eri värisissä pusseissa. Ne löytyy tosi helposti sitten kaikki sieltä, eikä pengota, että kaikkea siellä sekaisin ja mustaa kaikki, että mikä sukka tämä on. Se on. Ja se kaikki nimetään. Ja joka ikinen sukka siinä on mato päällä ja kalsaris mato. Niin sitten kun mä ollaan 9 jätkää jossakin heilumassa, niin sitten on aika paljon sukkaa ja kalsari siellä. Niin kenen tää on? Siinä on aina nimi päällä. Niin se on aika hyvä. Kyllä. Se on paljon oppinut niissä retkissä. Oliko Pata niin, että siis maailmassa on ollut sellaisia paikkoja, jotka sä oot löytänyt ensimmäisen kerran? Että se tuntuu jotenkin niin kuin täältä kun katselee, niin tosi oudolta ja jotenkin mahtavalta. Kerrotko vähän, mitä on ne paikat, missä sä olet ollut ensimmäisenä ihmisenä? No siinä on etenkin niin kuin Etelämantereella. Se on niin vaikea ja niin etäinen paikka, että suurin osa Etelämantereella on sellaisia paikkoja, missä ei kukaan käynyt. Joo. Ja se on hyvin säädeltyä myös, kuka sinne saa mennä. Ja sitten pitää raportoida jälkeenpäin, niin tiedetään tasan tarkkaan, että missä jengiä käynyt ja missä ei. Joo. Yleensä liittyy logistiikkaan, että kun joku hoitanut logistiikkaa tuohon paikkaan, tuohon vuoristoryhmään tai johonkin, niin tiedetään se. Niin ne Etelämantereella on sellaisia paikkoja. Sitten Grönlanti, eli ne arktiset alueet, minne niin kuin oikeastaan ei kukaan halua mennäkään. Hei, niin, mä oon ollut Grönlannissa mukana se 1 vuoren huiputus, niin siellä ei ollut kukaan ikinä käynyt. Me käytiin siellä. Kyllä, joo. Et niitä löytyy jonkin verran, etenkin arktisilla alueilla. Joo. Mahdollisesti viidakossa, mutta siinä on vaikea sanoa viidakossa, onko se joku hörhö kävely siellä vai ei. Niin siksi on niin kuin me ollaan oltu 10 alueella, missä ei muita on sitten aikaisemmin ollut. Niin ja sä oot viidakossakin seikkailu. Joo. Ja autiomaissa, eikö niin? Joo, kyllä ja eri autiolla saarilla. Okei. Et siinä on, viidakko on kyllä aika sellainen, että tai se on lämmintä ja ei tuule ja sataa paljon ja sitten löytyy kaiken maailman ötököitä siellä. Kerros nukkuminen viidakossa, miten se täytyy suojautua. Niin ilmassa, eli 2 puun välissä, mitä ei saa olla maassa, niin kaikki kyllä syödään siellä niin kuin yön aikana aika kivasti. Et kaikki roikutetaan sitten yhdestä köydestä. Joo. Niin se on sellainen turvaköysi, mikä lyödään sinne puitten väliin ja siihen laitetaan ajovaahtoa molemmin päin, niin muurahaiset ei tuu sitten sieltä läpi. Okay. Niin sen jälkeen pystyt niinku olemaan sellaisessa niinku, suojatussa tilassa niin sanotusti. Mutta se on vaan, kun sä nukut viidakossa, niin viidakko rupeaa elää yöllä siellä. Niin sitten tulee kaiken maailman ääniä, niin eka yö viidakossa, jos teillä on kuuntelijat, jos teillä on mahdollisuus nukkua 1 yö viidakossa, menkää, niin siinä ei kauheasti nukuta. No vitsi, tästä päästiin mukavalla aasinsillalla. Tästä vaan randomisti heitellään kysymyksiä sulle, koska nämä sun tarinat on niin uskomattomia, mutta kerro eläimistä. Kerro, mitä kaikkia eläimiä sä oot omien seikkailujen aikana saanut kohdata? No niin, on tullut jonkin verran hyvin ihmeellisiä eläimiä. Viidakossa totta kai niin kuin tulee paljon eläimiä vastaan ja myös sellaisia, mitä ei niin kuin koskaan nähnyt. Ja muistan kerran me oltiin leirissä, me oltiin vähän myöhässä. Yleensä pitää leiriytyä, kun on valosaa. Mutta nyt me oltiin vähän myöhässä ja pimeästä piti tehdä, niin sä et halua laittaa otsalampuja päälle, kun se kerää sitten niitä hyönteisiä ja sitten sulla on niin kuin 1 miljoona kaveri, joka haluaa imeä sut verta, niin sitä ei haluta. Ne vedettiin pimeässä leiri pystyyn ja yhtäkkiä mä näen vihreän valon viidakossa.
katsoin, että mikä toi on. Se oli pieni valo, mutta kirkkaasti se palo siellä. Yhtäkkiä huomaa, että se tulee kohti vauhdilla. Niin kaikki katsottiin ja sitten kaikki vedettiin maihin. Pum! Ja ei tsekkaa, että mikä se oli, niin se oli iso sellainen, mikä on butterfly? Sellainen perhonen. Aivan kirkkaan sininen perhonen, jossa oli vihreä otsalamppu. Ei. Joo. Ja se tuli aamulla tsekkaa meitä myös. Iso siis, noin iso. Se oli about 20 senttiä. Joo. Ja se oli kauhean Nenäliinan kokoinen. Joo. Ja se tuli kohti ja me ei tiedä, mikä se oli. Ja se tuli katsoa meitä sitä aamulla ja lähti. Niin en mä tiedä, en mä koskaan tiedä, että löytyy sellaisia perhosia, missä on otsalamppu, vihreä sellainen. No mutta sitten on tullut näitä, mitä valaita totta kai ja haita ja jääkarhuja on tullut yli 60 vastaan ja napakettuja ja susia ja tullut vaikka mitä. Eikö te ollut nimenomaan siis kuvaamassa jääkarhuja? No, Huippuvuorilla oltiin silloin ja me nähtiin niitä yli 30 silloin, sillä retkellä. Joo, oltiin aika lähelläkin pari niitä. Minkälaisia veijareita he ovat? No, kannattaa suhtautua kunnioituksella. Se ainakin opetettiin Turpaa mulle. tulee vai? Kyllä, me saat ruokaa niiden silmissä. Ai. Se on maailman vaarallisin peto. Onko näin? Joo, sillä ei ole mitään muuta kuin päälle ja palasiksi, että se on. Ja mitäs se meni se sanonta eriverisistä karhuista? Joo, mitäs se meni? If it's black. Ja tämä on kanadalainen sanota. Ne sanoo, että if it's black, eli musta karhu, niin fight back. Eli sä pystyt lyömään ja puremaan ja huutaa, niin se marsti lähtee. Okei, if it's brown, lay down. Kun sulla ei mitään hajua, jos tulee grizzly vastaan, niin voit yrittää. Ja sitten me laitettiin vielä viimeiseksi sinne mukaan, että if it's white, good night. Niin siinä se on. Se oli siinä. On joo. Eli se on siis pahimmista pahin. On. Joo, sehän näyttää sellainen, että kyli, että sellainen, mutta ei kannata. Niin se kyllä mielellään syösyt ja pystyy vetämään 2 jätkää, niin kuin teijät pystyy vetämään yhden dinnerin aikana 160 kiloa lihaa, jos on iso uroskarhu. No mä painan siis 74 kiloa ja Mato painaa vähän enemmän, mutta joo. No niin, mutta uskomaton. Onko ollut? Mutta Patahan on ottanut, mä oon nähnyt kuvia, missä Pata on ottanut, hän on tiennyt, miten niitä kanssa pelataan, niin päässyt senkin verran lähelle, että Pata katsoo, että on kuva sellainen, että sen silmästä heijastuu hän itse, että hän näkee sen silmästä heijastuksen. Joo, me oltiin ihan pari metrin päässä. Ja siinä kannattaa olla tarkkana, että me tehtiin sen inuittien kanssa. Että mulla on mökki siellä Grönlannissa itärannikolla, niin mä oon oppinut heiltä, että miten kannattaa olla jääkarhujen vieressä. Joo. Ja sä katselet, niillä ei ole mitään ilmeitä, mutta pää liikettä ja sen asentoa katsotaan koko ajan. Onko sulla ase siinä? Pakkohan sulla on, jos joo, se tulee. Tai mulla on nyt kamera sillä, mutta jätkillä oli aseet sitten. Sitähän ei saa ampua kuin äärimmäisessä hädässä. Sitten on oltava oikeasti, ja sä joudut selittää sitten kaikille viranomaisille, että sen ampumisessa sitten, jos sä sen teet. Joo. Eikä ole koskaan tarvittu, mikä on hyvä asia, mutta me oltiin hyvin lähellä ja se oli eka kerta, kun mä näin karhun, niin me oltiin yhden israelilaisen erikoisjoukkojen jätkän kanssa siellä, joka on erikoistunut sitten kuvaamista näitä isoja eläimiä ja vaarallisia eläimiä. Niin sen vanhan äijän kanssa lähdettiin liikkeelle ja pari inuitteja, niin sitten me löydettiin karhu, juostiin sen perässä viikon, niin sitten saatiin se sellaisen tilaan, että aurinko paistaa sen silmiin, tuulee sen takaa. Niin se ei ymmärrä, kuka me ollaan. Sitten me oltiin 5 jätkää hyvin pienessä ryhmässä. Niin se luulee, että me ollaan joku iso eläin. Niin se ei uskalla tulla päälle, eikä uskalla kääntää selkää, kun se luulee, että me syödään se. Niin pelko laitetaan hänen päälle. Ja sen jälkeen ruvettiin menee lähemmäs ja lähemmäs. Niin kun me oltiin sen 5 metrin päässä, niin mä ajattelin, että siinä on makeat vuoria siellä takana. Niin mä menen makaa tuonne, mä saan jääkarhun tohon noin ja vuoret sinne taakse. Niin menin makaamaan, niin sitten se tuli. Ja mähän pomppasin pystyyn, kun kenguru siellä. Ja yksi inuitti ampui luodin suoraan se eteen jalkojen väliin. Sitten se perääntyi. Niin se luuli varmaan, että musta tuli hylje. Niin se sanoi se inuitti, että ei saa mennä makaamaan jääkarhu eteen. Ei todellakaan. Ja kun mä pomppasin pystyyn, mä otin askeleen taaksepäin, niin siinä oli kameralaukku, sen kaadun perseelle sinne ja pomppasin taas pystyyn. Mutta ainakin opin sen, että ei kannata mennä makaamaan jääkarhu eteen. Näistä inuiteista pakko kertoa yksi keikkabussitarina tavallaan, kun me mentiin sinne Sermilikvuonon perälle, niin meillä oli se Kulusukin lentokentältä se venematka, se kesti, oliko se nyt 1,5 tuntia vai mitä se kesti sitten, tai
vuonna pitkin sinne perälle meidän leiripaikalle, niin 2 veneellä mennään, mitä meitä oli siinä 16 ihmistä vai paljonko meitä oli, niin että jaettiin 2 veneeseen. Se meidän venekuski, se inuitti, se oli mielenkiintoinen, kun meillä oli aika kylmä siellä helvetisti kamoin, niin se veti avopäin, ei sillä ollut hattua, ei mitään. Se ajoi, ja se ei kertaakaan sen matkan aikana, se ei tervehtinyt, eikä se sanonut mitään. Siis ei se sanonut, että tervetuloa veneeseen, moi, ei mitään. Siis kun mennään veneeseen, se ajaa meidät sinne ja hypätään pois. Ei vähän mitään. kuin bussissa Suomessa. Ei mitään. Ja sitten se vielä paluumatkallahan se joutui tankkaamaan sen veneen, sen niin pysäyttää sen siellä keskellä, silloin kanisterista laittoi siihen sitten lisää, niin ei se siinäkään mitään sanonut, että joudun tankkaamaan. Se vaan pysähtyy ja se menee tankkaan, se jatkaa matkaa. Ei mitään. Kova hahmo. Se oli, joo, nämä on huimiit sällejä. Huhhuh. Niin. Eläimistä vielä pingviinejä. Niin, joo, ne on hauskoja, kun niillä ei ole niin kuin sellaista luonnollista vihollista maan päällä. Joo. Ne tulee ihan lähelle chigaa. Et jos sä tulet sinne, ne on enemmän kiinnostuneita susta, että kuka sä oot ja ton näköinen. Ja niitä on tullut kerran telttaa ja mä olin siellä, mun telttaa auki, yhtäkkiä pamahtaa pingviini siihen, mä oon moroja. Se katsoi mua vähän ja tarjosi sille salmiakkia, niin ei tykännyt. Sitten se lähti ulos sieltä, niin se lähti kävelemään väärään suuntaan. Niin mä huusin, että ei jätkä, että sä menet väärään suuntaan. Se katsoi mua, sitten se vaihtoi suuntaan ja lähti menee. Ne on aika hauskoja ja kerran oli, muistan kun me oltiin. Minkä kokoinen kaveri se oli? No ne on eri kokoisia, että siellä löytyy aika monta eri, mutta tää oli ihan tällainen niin kuin 35 pikkukaveri. Joo, Sitten löytyy sellaisia metrin kokoisia, joilla on saakilmoinen nokka. Joo, niitä kannattaa niinku tökkiä, ne tökkii takas. Mutta sitten me nähtiin sellainen alue, missä oli 300 000 pingviiniä. Niin se oli niinku armoton mekkala. Me oltiin siellä keskellä ja chiikattiin ja kuvattiin siellä ja kauhea haju oli. Niin, se haisee vissiin se paska. Joo. Mä ajattelin, että vitsi tää on makemista, että mä soitan vaimolle. Haisee keikkapussi. Niin, kyllä. Niin mä nappasin satelliittipuhelimeen, soitin, niin poika vastasi. Ja se oli jotain 12-vuotias. Tiedätkö, missä mä seison? Ei. No keskellä 300 000 pingviiniä. Sitten se oli, että makea joo. Ja sitten kysyt, että miltä haisee. Mä että haisee niin kuin tosi paskalle. Sitten meni vähän aikaa siellä ja sitten se kysyi, että no miltä se niin kuin oikeasti haisee. Mä yritin selittää, miltä paska haisee. Ja sitten tuli mieleen, että mullahan on tuo minigrippussi. Niin mähän voisin ottaa paskaa silleen mukaan, se voi itse haistaa sen paskan. Ihana tuliainen. Niin, lappasi paskaa siihen minigripussiin ja pisti sen kameran laukkuun ja vähän unohdin sen siihen ja lähdettiin himaan ja Lufthansalla tuli sitten himaa ja mut upgradeattiin jostain syystä. Mä menin sitten business-luokkaan ja se oli mukavaa siellä. Niin mä rupesin katsoa kuvia siellä tietokoneelta ja sitten oli erittäin tyylikäs daami mun vieressä 60 ja sillä oli punainen mekko päällä ja varmaan joku saksalainen. Niin se rupesi vähän chiigaa mun kuvia siellä ja sitten kysyi, että Entschuldigung, että onko teidän ottamia kuvia? Kyllä, joo. Mä rupesin näyttää sille kuvia ja se sanoi, että hän rakastaa pingviinejä, että ne on niin sulosia. Ja sitten se kysyi jossain vaiheessa puolen tunnin päästä, että miltä ne haisee. Että kuulee, että ne haisee aika pahalle. Mä sanoin, että ne haisee niin kuin tosi paskalle ja shaisseja. Se katsoi jo. Sitten tuli mieleen, että hei, mullahan on sitä shaisseja mukana tuossa kameralaukussa. Niin mä sanoin, että Entschuldigung. Ja löysi sen pussin ja että tässä on sulle pingviinin paskaa, chiigaa. Mutta se Mimmi saakeli avasi sen siellä lentokoneessa. Ja kuului vaan sellainen blip, niin suoraan sen punaiselle mekolle valu sitä pingviinin paskaa. Ja se haisee niin kuin ihan kunnolle. Mä sanoin, että snelli, että me vessaan. Ja se tippui sinne lattialle ja pussia sinne ja kaikki rupesi chiigaa ympärissä, että mitä täällä tapahtuu. Haise, mäkin kattelin ympärissä, että mitä täällä tapahtuu. Ihana bisnesluokka, aivan mukana myös haju. Saatiin spreijattua siellä vähän niin kuin dödö ja päästiin himaan ja annoin pojalle, tossa sun paskat. Ja poikahan nappasi sen ja seuraavana aamupäivällä kello 11 soittaa koulusta. Pata nyt tänne. Mitä tapahtunut? Mä luulen, että nyt on jotain. Mä lähdin ajelemaan 1000 ja 100 rallia. Sitten tuli sinne ja huomattiin, 12-vuotiaat pojat ja pingviinipaskaa, jumakaat, se oli seinillä, se oli joka puolella. Ne oli pakko evakuoida saakillisen luokkaan ja seuraava luokka ulos pihalle ja me saatiin sitten siivoa koulu. Se on tanakkaa tavaraa, siinä niin vielä haju säilyy. Että Kyllä. Hei, arktisilla alueilla, kun olet pyörinyt, niin siellä on varmaan joskus ollut kylmä. Olisiko sinulla mitään tarinaa, että joskus milloin olet palellut eniten? Niitä on niinku lukemattomia kyllä.
reissuja, missä on ollut hyvin, hyvin kylmä. Mutta yksi yli kaiken oli 2012 Etelämantereella, milloin mitattiin uusi maailman ennätys -93,0 astetta. Niin kylmää ei ollut meidän leirissä silloin, mutta oli kylmää ja sanotaan jotain 70 jotain. Ja sitten oli 150 kilsaa tunnissa tuulta, eli 42 metriä sekunnissa. Ja 28 metriä sekunnissa on myrskytuuli, hurricane. Niin 42 metriä sekunnissa on aika kova tuuli. Ja sen kun yhdistää -70-80, niin sitten tulee sitten -100 jotain. Niin se oli kylmä. Niin, Aika teillä oli kusellakäyntikin oli vähän erikoista siellä. Siinä Miten se tehdään? No se kyllä, jos on niinkin kylmä, niin kyllä me silloin makupussissa kuset pulloa ja että se kusipullo on aika tärkeä asia. Ja sä et halua mennä ulos makupussista ulos teltasta tai siihen tuuleen ynnä muuta. Mutta kerran oli kylmä, se oli kyllä eri reissu. Ja Pekka sanoi teltassa, että jäätykö kusi niin kuin kaarelle. Mä sanoin, että ei jäätynyt, mutta mä seison sellaisen rinteen kohdalla ja kusin alas sitä rinnettä. Ja silloin meillä oli lupa tehdä 1 keltainen reikä per leiri. Joo. Ja mutta se meni vähän ohi. Ja sitten huomasi, että ei vitsit, lähti sellaisia palluroita niin kuin pyöri rinnettä alas. Niin kävi kattoo, ne oli 6 palluroita. Ne jääty saman tien. Joo, eli ne pomppasi sieltä ylös siitä lumesta ja sitten kun ne osui lumeen, niin oli jäätyneet. Tuli ja se vein Pekalle 1 kusipallon. Sulla on hyvät tuliaiset. Joo, kerran kusittelin naamaakin siellä. Ja se oli vähän paskamani juttu, mutta se oli hyvä, koska se oli niin kylmä, niin kaikki jäätyi hetkessä. Naamassa se jäi kiinni sitten. Mutta siis tuuli heittää naamalla. Joo, mä olin aivan keltainen. Sä oot varmaan nähnyt se kuva. Joo. Ihan keltainen sakeli. Mutta sitten tuli kaikki vaatteet, että mä kiroilin siellä. Sitten mä rupesin seikkaan vaatteet näin, niin huomaat, että okei, että se kaikki jäätyi. Niin kuset vaan lensi niin siinähän sitten vaan seikkasi vähän. Niin, tosi kätevää. Että. Mulla on tästä kylmästä oma kokemus kanssa, että mitä se voi olla. Sitten sä et varmaan hypotermia ikinä joutunut, mutta meillä oli yksi liippareiden keikkamatka, että me oltiin tuolla Alavudella keikalla joskus 80-luvun alkupuolella. Bussilla. Lähes yhtä kylmä paikka kuin niin, mutta siis, tämä meni sitten sillä lailla, että me mentiin sinne, oli ihan ok ilma tällä loppusyksy, ettei mitään kylmää. Ja sitten me oltiin sovittu sitten silloisen huippukitaristi, mikä oli mukana, sanotaan, että hän oli Keke. En mä usko, että se haluaa nyt tässä nimeään enää muisteltava, mutta oli sitten Keken kanssa sovittiin, että sillä, mä yleensä ajoin sitä bussia aika paljon, mutta että nyt olisi sellainen mun vapaa-ilta, että Keke ajaa sitten kotiin. No sitten kun Keke sanoi, joo hän ajaa, mutta sitten kun ollaan ilta ohi ja se olikin lähtenyt keikan jälkeen joidenkin kanssa sinne törpöttelee, se oli ihan umpipäissään. No kuka nyt ajaa bussiin? Eihän mä voi ajaa. Mä oon Keke, sun piti ajaa. Keke örisee siinä jotain sitten. No sit siinä on Kuosmanen, Saku Kuosmanen on siinä vieressä. Sillä ei ollut ajokorttia siihen aikaan. Se ei ollut juonut oikeastaan mitään, niin se oli siltä, no mä voin ajaa, mulla on niinku eniten hävittävää. Eikö vähiten hävittävää tässä jutussa, että hän voi ajaa. No oot sä ajanut bussin? No en oo, mutta kai sitä nyt pystyy ajaa ja pitäähän sieltä himaa päästä, ei meillä ole mitään yöpymisiä siellä. Ja sitten oli tullut helvetin kylmä siinä yhtäkkiä sitten jotenkin. Sillä keikan aikana oli laskeutunut, että siellä oli tosi kylmä. No lähdetään ajamaan siinä vieressä neuvon Kuosmalle, toi on kytki ja toi on niinku jarru ja tosta. Ja kyllä se niinku tiesi, että kyllä se osasi. Ja Kuosmalle lähtee ajassa ei ole ihan ok siinä. Mutta Alavuudelta sitten Tampereen kautta Lahteen oli sitten se matka, koko matka, mikä piti ajaa Lahdessa silloin asuttiin, niin no sitten kaikki menee ihan pirun hyvin, että se ajaa ja ollaan jo sitten tultu Tampereen ohi ja siellä Tampereen ja Lahden välillä. No mä nyt nukahdinkin siinä välillä pikkusia taas heräili ja sitten kaikki meni muuten hyvin, mutta yksi asia unohtui, tankkaaminen. Että siellä se ei tullut, munhan se olisi pitänyt vastata, että Kuosmanen ajat tankille, että tankataan tässä välillä. Ja meillä loppui sitten polttoaine siinä Tuuloksen kohdalla siellä Lahden ja Tampereen välillä. Loppu polttoaine ja ihan saatana. Kyllä mä Kisse Häkkinenkin hurrikanisista oli mukana siellä, se pyöri meidän messissä silloin paljon.
jengi ihan päissään siellä ja muut paitsi Kuosman että no hei, tää oli mun vastuulla, nyt, että hän lähtee. Me tiedettiin, että siinä 1,5 kilsan päässä eteenpäin oli silloin Tuuloksen Esso. Että se menee sieltä, että se yrittää saada sieltä polttoainetta. No eihän se saanut sieltä, kun ei ollut mikään auki siellä. Siellä yläkerrassa kun asuu, se huusin, heitteli lumipallo, tuli antaa meille dieseliä. No, emmehän tuu antaa mitään. No sitten se tuli takaisin, eihän saanut. No sitten mä muistin, että tuossa takanapäin oli maalaistalo. Että mä voin lähteä kanisterin kanssa katsoa, jos siellä on joku traktori. Sitten mä läksin kävelemään sinne. Se oli ehkä sellainen puoli kilsaa jotain sinne talolle, mutta oli siis kylmä ja aika alkeelliset rotsit päällä niin kuin talviolosuhteisiin. No sitten mä katsoin, että täällä on, siis nyt on 4 aamuyöstä kello. Ja täällä on niin kuin rekka tallissa. Iso talli siinä, se on rekka. Ja sitten siellä on kaikki letkujakin seinällä. No, mä yritin siellä jotain meteliä pitää, mutta ei siellä kukaan herännyt. No sitten mä nyt on hätätilanne ja mä imen tuosta, otin kanisterillisen ja sen tankista ja läksin kävelemään takaisin meidän bussilla. No sitten siinä matkalla yhtäkkiä oli oikeasti kylmä. Ja sitten alkoi tulla tosi hyvä olo. Tämä on nastaa, niin kuin jee. Sellainen ihan fiilistelee vaan ja kaikki onkin yhtäkkiä pehmeätä ja kivaa. Ja sitten mä ajattelin, että mä jään tähän istuskelee vähän aikaa, kun on niin mukavaa. Että ei sen kanisterin päälle istuskelee ja kattelin vaan, että kun alkoi vähän niin kuin valaistumaan ympäristöä, että täällä on tosi makeeta, kun sellaista huurusta metsää. Ja sitten tulee joku auto ja sitten sen auton valoissa mä näen, että mä istun niin kuin muutaman metrin päässä meidän bussista. Mä olin jäänyt siihen istuskelemaan vaan. Sitten joku tuli, että mun on mentävä tonne. Että vielä sillain älyiset tonne ja kun jätkät otti sisään, että tajus, että nyt tälle ei ole kaikkia ahevia, kaikkia peittoja päällä ja siellä oli sitten tietysti ihmisiä sisällä, että se oli vähän lämpöisempi kuin ulkona, mutta pakkasen puolella sielläkin edelleen. No sillä pelastui, että ne sai mut sieltä sitten vällyihin sieltä jotenkin, mutta sittenhän siinä tuli, että tämä autohan pitää saada käyntiin kanssa tästä niin dieseliä. Jotkut katsoi tankkiin, mutta eihän se lähde sellainen, kun se on kylmä, niin se pitää ilmata. No mä nyt osaan ilmata, mutta mä olin ihan pelikunnosta, mutta jätkät sitten keksi, että siellä laittoi puskuriin kiinni hinausköyden ja se oli loiva alamäki. Eka auto, kun tulee, se pysäytetään ja se saa hinata tämän käyntiin. Sen saa hinaamalla sitten niin kuin vähän vauhtia ja no sitten siitä aikansa meni, tulee Datsun 100A. Se on helvetin pieni auto. Joku mummonen jätkä tekee ketjun siihen, että nyt pysähdyt ja sitten siellä on nainen ratissa, että nyt sun pitäisi hinata tämä bussi käyntiin. Minä mitään lahinaamaan, mun oli jo kiinnittänyt se autoon sen köyden ja sitten se lähtee, se etuveto auto, kun se lähtisi vähän liukasti ja se lähti tällä lailla. Mä olin sitten siinä vaiheessa tolkuissa, niin oli sen verran kulunut aikaa, että mä osaan käynnistää. Että se autoja niin 3 päällä ja starttimoottorilla sitten niin nykäisee se, että se lähtee liikkeelle, kun se Datsun lähti. Ja sitten se lähti pikkuhiljaa menemään sitten alamäki, niin vauhti kun kasvaa, niin sitten sä pidät sen 3 päällä siellä jossain kohtaa kytkintä ylös sitten ja se alkaa niin kuin mäkistartilla. Sitten se hurähti käyntiin ja se oli hieno hetki elämässä, kun se saatiin käyntiin. Sitten mentiin sinne Huoltsikalle vielä heti, kun raivoamaan sinne Essolle, kun ne oli antanut meille bensaa. Kauhea uho siellä, haukuttiin ne pystyyn. Se hypotermia oli siis se Datsun, niin sitten vaan kun laittoi bussista jarrut kiinni, niin Datsun pysähtyi siihen ja nyt voit lopettaa sutimisen, että otetaan tämä köysi irti, kiitos. Mahtavaa. Mahtava tarina. Hyvä, että oot siinä. Mutta se hypotermia oli siis, se oli siis aika huimaa. Hei, Sakari Kuosmanen oli mukana tolla reissulla. Niin oli. Mitä sulle tulee mieleen siitä? No mitäs tässä muuta kuin, että pitäisikö meidän soittaa Kuosmaselle? Joo, meidän Keikkapussi-podcastin Siilijärven kirjeenvaihtaja. Niin. Otetaan pieni puhelu Sakarille ja kysellään hänen kuulumisiaan ja ennen kaikkea, jos sieltä jotain tarinaa irtoaa, niin ne on aina kotiin päin, vai mitä pojat? Kyllä. Se on ehdottomasti. Mato, meillä alkaa Keikkapussi-podcastin tuotantokausi olemaan paketissa. Eikö se olisi Karonkaan aika? Hei, totta kai. Ja meillähän kelpaa mikä tahansa syy pitää Karonka. Napataan tästä samppanjalasit matkaa ja kohti kuohuvia. Hip heijaa. Hip heijaa!
No niin, Saku, morjesta. Täällä No hei. keikkapussipojat soittelee jälleen. No niin, terve. Tää on Mitä Siilijärvelle Siilijärvelle kuuluu? Siilijärvelle kuuluu, mitäs tänne nyt oikein kuuluu? Ei oikein mitään. Ei täällä niinku ole mitään muuta kuin, no ilmavoimat, ne pyrrää tässä meidän talon yläpuolella, että sitä kuuluu. Mitä sä oot tehnyt? Mä oon ollut pelaamassa jääkiekkoa tänä aamuna, niin mä oon ihan sekaisin, mä oon pyöräyksissä vieläkin. Joo, hei, Saku, me äsken tässä juteltiin näitä Pata Degermanin kanssa kaikenlaisia tarinoita, niin mä tulin kertoneeksi tämän hypotermia-seikkailun, kun meillä vähän keikkapussi loppu polttoaineet, kun sinä ajoit. Mä oon muuten miettinyt, kenen syytä se oli. Mä tunnustin, jos se oli minun vastuulla, että ei se ollut sun vastuulla sitä ajatella, koska sä nyt läksit ilman korttia ajamaan sitä vettä kylmän rauhallisesti. Joo, niinhän siinä kävi. Mato kehui sua, että sä ajoit hyvin. Ajokunnossa ilmeisesti. Niin, sä olit ainoa, joka oli ajokunnossa, niin ei muuta kuin rattiin vaan. Rikos on vanhentunut. Se oli raju keikka, jumalauta. Se oli todella kova. Silloin oli kylmä. Ja oli vittumaisia tyyppejä, kun ne ei päästänyt ne huoltoaseman pitää, että ketä nyt sitten ikinä olikaan. Joo, mutta käytiinhän me haukkumassa ne sitten. Etitään ne vielä. Kyllä, jonain päivänä me löydetään ne. Tullaan sen pakkolla konkurssissa ajat sitten. Joo. Kyllä. Onko sulla Saku jotain hauskoja keikkapussi- tai keikkatarinoita, mitä tulee mieleen? No kyllähän niitä on niin kuin vaikka kuinka paljon, mutta kyllä mä niin kuin ihan alkuun, kun mä tässä Wikipediaa selailin ja tämä Pata Degerman, niin tämä on kyllä aika mielenkiintoinen ihminen. Mä koen niin kuin samalla tämmöistä niin kuin veljeyttä tuommoiseen löytöretkeilyyn ja vuorokiipeilyn asenteeseen ja arvostan suuresti, mutta mun muutamia tällaisia yhtymäkohtia meidän elämässä. Esimerkiksi kun sä oot partiolainen. Joo. Ja mä oon myös partiolainen, tai siis olin. Mutta mun partio-ura oikein, se vähän tyssäsi siihen. Tiedätkö, kun partio hiihtokilpailussa, mun takaa kuului aina, kun mä oon helvetin huono hiihtäjä. Mä olin silloin semmoinen pullukka pieni poika. Ja aina kuului takaa, että latua tai kanta halkee. Ja vittu, eihän mä tietenkään antanut latua, niin se oli joka helvetin kilpailu, hiihtokilpailun jälkeen uudet lampiset tai järviset. Kalliiksi tuli. No se tuli kalliiksi, ja sitten varmaan niin kuin, mulle jäi kyllä se partiolaishenki, että mä oon innokas kalamies ja metsämies muutenkin. Ja siitä on tällainenkin juttu täällä sun Wikipediassa löytyy, kun tällainen, sä oot ollut muotoiluhommissa. Joo, kyllä. No mä olin myös niin kuin nuorena muotoiluhommissa. Mä suoritin ylempää huligaanitutkintoa Sokoksen Kongissa, niin tuli muutaman kaverin nenään muotoiltua uuteen kuskaan. Toi oli hyvä. Joo. No tietysti sitten Lapin kun on tämä puolellisen pullo, niin miksi puolellisen pullo? Ja et sä voinut muotoilla saman isompaa, kun riitä mihinkään. Sitten tuli tilauksena. Sorvasin niitä 32 kappaletta ja sitten se meni läpi. Ja sitten meni myös 033 meni Eestiin, Liettuaan, Latviaan ja Venäjälle. Me edelleen myydään siellä. Okei. Lasipulloja. Vähän sellainen, tiedät sen vanhan kaljapullon. Joo, kyllä. Niin tämä oli vähän niin kuin sirompi malli siitä, että sopii paremmin kuulemma käteen. Se on tärkeää, se on tärkeää. No se on todellakin. No oli niin kuin mielenkiintoisia asioita. Totta kai se, että me onhan ollut niin vallottamassa monia, muistan muun muassa kerran mä sanoin yhdelle naiselle, että te olette maailman kaunein nainen kaikista niistä maista, mitä minä olen ollut valloittamassa. No, mutta ei se mennyt läpi, se oli iskurepliikki. Kyllä. No mutta tosiaan sä oot käynyt vaikka missä jumalauta, mutta tehnyt aina mieli kysyä, kun en mä kyllä monta vuorikilpeä. Veikka Gustafssonin mä joskus niin ohi menen tavallaan, mä en kysynyt siltä tätä kysymystä, että minkä vitun takia sinne pitää kiivetä sinne huipulla, sinne äärimmäisiin olosuhteisiin, niin pahin ärjänteeseen pitää itsensä asettaa. Miksi? Joo, se on yleisin kysymys, mikä tulee joka ikisen luonnon jälkeen, että patat miksi? No niinpä tietenkin. Niin jos se on se, että ensin teen 6 vuotta duunia
ja seison vuoren huipulla varttitunnin huutamassa, niin kyllä mä oon aika dorka siinä vaiheessa. Niin mä oon huomannut sen, että kyllä se on se etsintä, että mitä lähdetään tekemään, se löydät sen tavoitteen siihen. Sitten sen jälkeen tulee logistiikkaa ja myyntiä ja rahoittamista ja treenaamista ja pakkaamista, niin se on aika vaihtelevaa. Eli tuollainen projekti kun lähtee, niin se vähän kuin lähdet niinku keikalle, sulla on iso konsertti jossain, jumatsukka siinä on kama, mitä pitää hoitaa. Joo, ja ne on mielenkiintoisia, tapaat hyvin mielenkiintoisia ihmisiä, niin se on hyvin vaihtelevaa. Ja mulle sopii tällainen elämä. No helvetin hyvä selitys. Tosiaan just se, että miten paljon siinä on kaikkea sitä sivujuonnetta. Joo, sit se on vaan niinku pilkkujen päällä, kun lähdet reissuun, niin sit sä vaan nautit siellä. On joskus kylmää, joskus väsynyt, mutta 6 viikkoa menee ihan heittämällä, että jossain. Joo. Tuossa on varmaan vähän... Meillä vielä yhtäläisesti tässä, niin kuin mut tunnetaan myös puhujana, että mä oon Slippareiden kirjassa Jytinää eissä, niin kuin Kuosmasen perse ja suu vaihtaa välillä paikkaa, eli paskan puhujana. Siinä ollaan samanlaisia. Juuri näin. Kyllä tossa... Hauska kuulla sua, hei. Hei, kiitos samoin. Hieno vieras. Niin kyllä tuossa jotain samaa. Mato on joskus sanonut niin kuin sitä, että kun esiintyy monelle 10 000 tai 100 000, mitä me ollaan esimerkiksi Mado ja Sakukin on tehnyt, niin sellaista kokemusta ei rahalla pysty ostamaan. Että se niinku tunne, mikä siinä on, että kun on tollaisten yleisöjen edessä, niin siinä voi olla myös jotain sellaista niinku vapautta ja hulluutta ja semmoista kokemusta, mitä ei pysty oikein tosi harvoin saavuttamaan kuin noissa sun seikkailussa. Siinä voi se on totta. Se on just näin totta. Mutta arvostan suuresti. Ja tietysti kyllähän ei sellaistakaan kokemusta koskaan pysty saavuttamaan, että soitat Sleepers ja valehtelet niistä enemmistä Dumpbox-biisiä naisille, että mä symppaan teitä, niin sen takia mä käyn näitä miesten peloja. Joo. Kyllä, mutta hei. Se on hillitön kokemus. Saku, sulla oli jotain keikkareissujuttuja. No joo, siis tällaisia monenlaisia keikkoja on tullut tehtyä. Kyllähän niin kuin Leningrad-kaupungin paluu Australiasta Tokioon, kun me juotiin kaikki viinat siitä lentokoneesta. Olit se Maton mukaan? Ei, kun mä tulin suoraan Japaniin. Australian keikat oli ainoat elämäni keikat, mitkä jäi väliin, kun multa leikattiin selkä silloin 95. Niin se muuten olikin. No, ethän se sitten, en mäkään muista mitään sitten Japaniin tulemisesta, mutta ne antoi meille kaikki 4 viinipulloa mukaan. Ja mä oon vieläkin yhteydessä niin australialaisen Stuartin kaksikkoon. Ja se on niinku, tommoset keikkamatkat niinku jää mieleen, vaikka niistä ei mitään muistakaan. Niin siis ne jää mieleen, missä juotiin kaikki lentokoneen viinat vai? Kyllä, juuri näin. Hei, tästä päästäänkin Patankaan eteenpäin mun mielestä aika hyvin, koska mä ajattelin kysyä Patalta seuraavaksi, että mitä te syötte siellä retkellä, mitä te juotte niissä seikkailuissa, metsästättekö, kalastatteko, tällaista. Mua siis kiinnostaa, ja koska Sakukin on metsästäjä ja kalastaja. Huomenna kyyhkymettälle. Ja sitten odotan hirven metsästystä. Anteeksi. Okei, ei mitään vähän Sakun tyylillä kyllä niin kyllä me juodaan viinaakin aika reilusti joskus. Että. Se on se vapauden tunne. Kyllä siinä maailma paranee alta aikayksikön. Joo, ja se alkaa silloin, me ollaan huomattu, että jos juo Kraken rommipullo kaverin kanssa, niin tulee saakeli hyviä videoita. Ihan varmasti. Joo. Sitten lähtee reissut liikkeelle. Mä en tiedä, varmaan 10 rettikunta on alkanut Kraken pullolla jo. Ja se ensin juodaan ja sitten nauretaan ja sitten tulee hyviä ideoita, sitten tanssitaan ja sitten sammutaan johonkin. Okay. Mutta tulee ihan järjetön kunto. Se on niinku se yksi. Ja sitten hiihdetään 400 kilsaa muutaman tunnin päästä. No se on pikkuhiljaa mennään siellä, että kunhan jaksaa painaa vaan niinku päiviä, eikä sitten vaan, jos mä lähtisin nyt lenkille tästä näin, niin kyllä nyt jaksaisin juosta, mutta kyllähän moni muu juoksee ohi. Mutta sitten kun menee niin kuin 3-4 viikkoa, niin silti pitää jaksaa, niin se sopii mulle. Joo, mutta kyllähän näissä retkikunnissa, missä mä oon ollut mukana, niin kyllä se alkoholi tulee vasta sitten jossain kohtaan mukaan. Että kyllä siellä on vasta sitten, kun on suoritettu tehtävät aika tarkkaan, että kyllähän ei siellä päissään pyöri. Ei, se voi mennä vaaralliseksi, että kun tullaan alas sieltä, niin silloin
Mutta se yleensä se on 2 juhlat. Eka juhla on se, kun päästään pois Suomesta. Me ollaan niinku vuosia väännetty jotain ja sit sä et nuku kauheasti viimeiset 2 viikkoa. Pääset sinne niinku lähtöpisteeseen, joka on vielä jossain Etelä-Afrikassa tai jossain. Niin siinä vaiheessa, että mennäänkö me yhdelle? Joo. No siitä tulee ekat juhlat. Joo. Ja sen jälkeen ollaan aika ok koko se reissu. Sitten kun tullaan veke sieltä, niin sitten tulee toinen juhla. Hei, mulla on yksi tämmöinen pikku anekdootti tästä vuorikiipeilystä, kun silloin kun mä tulin 34-vuotiaana, vai kun tässä 35-vuotiaana, mä pääsin tuohon Kalpan ikämiehen, eli Kuopion Naattiat, joka on tämmöinen arvostettu ikämiesseura. Ja silloin kun mä menin siihen, niin mulle sanottiin, että vittu, jos tavataan sauva kävelemässä, erotetaan seurasta. Se oli siihen aikaan. Mutta nyt sitten tammikuussa mä sain tämmöisen idean, että mä palkkaan itselleni personal trainerin. Ja sehän oli semmoinen hyvännäköinen muija, joka mä mieluummin katselin häntä kuin jotain punttipenaa. Ja hän on nyt opettanut mut uimaa ja hän on opettanut mut myös niin kuin käymään salilla. Mä en koskaan aikaisemmin käynyt salilla. Ja sitten kävi sellainen juttu, että me vallotettiin Kallameren rannalla sijaitseva vuori Puijo. Oikein. Siis sauva kävellen sillä tavalla, että 2 kilometriä ensin niin kuin alamäkeä, sitten sitä helvetin jyrkkää semmoista nousua sillä puitten juuria ja kivikkoa ja se koko ajan nousee ylöspäin helvetin jyrkästi. Mä vein mun tyttären myös sinne, niin hän sanoi siinä ylhäällä mulle, mä olin aivan saatana hiestä märkänä ja hän sanoi, että iskä, mä en tiennyt, että sä oot myös vuorikiipeilijä. Eli lapsen suustahan sä saat kuulla totuuden. Kyllä. Mutta Puijo on vallotettu. Hyvä. Joo, kyllä meillä näillä Grönlannin retkillä vuorille menty, niin siellä on sauvat on pakolliset. On. No niinpä. Ja voit sanoa sun kaverille, että hei haloo, että tuu itse mukaan. Ne on kuollut jo. Aha, selvä. Ne on kuollut ne vanhat. Siis se on hieno juttu. Siis se on kova homma mennä ylöspäin tuollaista jyrkkää rinnettä, mutta mulle ei tulisi mielenkään vittu lähteä koskaan minnekään tuonne. Sanotaanko näin, että siis, no vittu Mount Everest tai jonnekin edes yrittämään edes vittu puoleen väliin. Se on niin kuin käsittämätön juttu. Katsotaan, kun löydetään Matoja ja Teikäläinen ja Tume ja laitetaan se rommipullo tuohon pöytään, niin sen pullon jälkeen yhtäkkiä tulee tosi hyviä ideoita. Mä olen messissä, mutta tehdään se Grönlannissa. Sopiiko? Hei Saku, kiitos tästä. Me jatketaan. Meillä alkaa meidän aika loppuun. Meidän pitää closeata ja jutella vielä hetken aikaa Patankaan vähän seikkailusta. Kiitos sulle, Saku. No siellähän mun poikani, se pikku panda taas vittu. Sanoo itälle turpa kiinni isketään. Joo, me jatketaan. Kiitos. Hei, kiitos teille. Kiitos Saku. Palataan, moikka moi. Yes, mahtavaa. Heitin muuten Tumme, että mitä me syödään. Totta kai, niin paljon syödään. Joo. Ja joku toimittaja kysyi kerran multa, että mitä te syötte näillä reissuilla? Mä sanoin, että seafood. Joo. Ja ihmettelin vähän, että mitä niin seafood. Sitten mä sanoin, että you see the food and then you eat it. Okay. Eli kaikki menee ja paljon. Eli siinä menee sellainen 9-11 000 kilokaloria päivässä. 4 kertaa enemmän energiaa kuin tavallisesti täällä Suomessa. Onko kaikki kuivamuona, tuotteko te kaiken itse? Kaikki tuodaan itse, joo. Eli mutta paljon rasvaa. Eli ensimmäisen keikolla vedettiin sellaista voikeittoa. Eli 400 grammaa voita ja 2-3 desi oliiviöljyä ja 2 desi vettä ja vähän pastaa päälle, että voi jauhaakin jotain. Sen jälkeen juotiin se voi. Joo. Ja silti paino laskee. Että ton keissin jälkeen se eka reissu niin meni 13 kiloa sen 6 viikon aikana. Ja sitten on mennyt niinku just yli 10 kiloa per keikka. Kyllä. Eli jos haluaa pudottaa painoa, niin lähtekää Etelämantereelle. Tuosta ruuasta mieleen tuli, te olette varmaan valaita kohdannut myös joskus teidän reissulla aika paljonkin. Kyllä, ja syöty. No niin, tästä tuli mieleen. Me oltiin Tromssassa keikalla Cowboysin kanssa aikoinaan ja oltiin siellä päkkärillä ja siellä oli tämmöinen päkkäritarjoilu burgerigrilli. Ja ne oli ihan fiiliksissä, siellä paistoi meille burgereita ja me syötiin. Siellä oli Patti Smithin bändi ja me ja sitten oli ruotsalainen The Hives-bändi siinä ja syötiin porukalla niitä burgereita. Kaikilla oli burgerit suussa, kunnes ne kertoi, että se on muuten sitten valasburgeri, että se on valaan jauhelihasta tehty ja voin kertoa, että meidän porukka, mutta ennen kaikkea nämä New Yorkilaiset Patti Smithin bändi, ne aikamoisen metakan pisti siitä, että tämä on todella huono meininki ja nyt me ei oikeasti valasta haluta syödä. Ja se maistui niin kuin maustettuna ihan samalta niin kuin
kuin naudanjauhelihaa. Ja se oli hullu tilanne, koska nämä oli taas norjalaiset, ne oli vieraanvaraisia ja ne halusi tarjota meille sitä, että se oli niin kuin juttu niille, että ne tarjoaa meille artisteille valanlihaa. Mutta en tiedä, ihan hyvältä se maistui, mutta vähän hullu tilanne. Siinä oli tämmöinen pieni eettinen ongelma meidän mielestä. Joo, ja sitten kun menee Grönlantiin, niin siinähän on miten koirat kohdellaan tai mitä siellä syödään, niin se on hyvin vaikea monelle suomalaiselle ymmärtää se, että se kuuluu heidän kulttuuriin siellä ja ei ne syö, ei ne tapa enemmän kuin mitä ne syö. Nehän syö kaiken siellä. Joo. Ja raakana aika paljon ollaan syöty sitten niin kuin, ihan sitä ihoakin. Se on paksua, se on sentin paksua, aivan mustaa sieltä kummia ja sen jälkeen tulee rasvaa. Niin tuollaisen klöntin, tuollaisen niin kuin nyrkin kokoinen klöntti kun vedät, niin se jaksat painaa yhden päivän. Pidätkö siitä mausta? Ei, se maistuu ihan hirveellä. Vähän suolaa ja pippuria päälle ja siinä kannattaa tehdä niin, että ei syö ollenkaan aamupalaa. Ja no kauhean nälkä, sitten kun ne rupeaa tarjoamaan matakkia, niin kuin matak on sen nimi. Niin sen jälkeen vedetään matakkia siellä ja sitten jaksaa painaa. Pakko kysyä vielä siis, koska nämä on kuitenkin ne, mitä ihmisiä kiinnostaa tarinoistaan, kun sä kerroit tuosta lentokoneonnettomuudesta, mutta mitkä on oikeasti sun mielestä vaarallisimmat tilanteet, missä sä oot ollut? Ne on sellaisia, missä on ihmisiä mukana. Eli eläimet, ne kyllä varoittaa, paitsi jääkarhu, varoittaa, että hei täällä mä oon, lähtekää pois. Pienetkin eläimet, ne lähtee piiloon, skorpionit, hämähäkit, ne piiloutuu, käärmeet voi olla tiukkoja, pitää nähdä niitä. Mutta ja luonto kyllä antaa merkkejä, että nyt on tulossa myrsky, barometri laskee, sä näet pilviä ynnä muuta. Mutta ihmiset, me ollaan niin kuin fiksuja. Mä katselen, että sulla on aika makea lakkipehi päässä tuossa Tume, että jos mä ammun sut, mä otan sun laki ja sun vaatteet ja sun kello, joka varmaan on niin kuin puolen vuoden palkka jollekin. Niin ihmiset on niin fiksuja, niin niiden kannattaa olla niin kuin varovainen niiden kanssa. Ja niitä on tullut sitten erinäinen määrä erilaisia tilanteita, niin siksi meillä on etenkin viidakot. Ja kun lähdetään, niin me huijataan täysin. Eli paikka, mistä me lähdetään ja aika, milloin lähdetään, niin se on täyttä huijausta. Me sanotaan aina väärin, niin ettei siinä joku odota meitä siellä sitten nurkan takaa. Oho, aika hurjalta tuntuu kyllä. Entä luonto? Onko luonnon kanssa ollut vaarallisia tilanteita? Nimenomaan näitä myrskyjä, jotain railoja tai Joo, no ei sillä tavalla tiukkoja tilanteita, mutta sä näet, sä pystyt varautumaan, kun tulee myrsky, meet piiloon, kaivaudut tai jotain vastaavaa. Railothan ne on siellä, että se on vaan sun tietotaidosta kiinni, että pärjät siellä vai et. Me ollaan pudottu moneen railoon, mutta päästy ylös myös, koska ollaan harjoiteltu. Ne on pelottavia tilanteita, mutta kyllä ollaan huomattu se, että harjoitus on pelon vihollinen. Eli mitä enemmän harjoitellaan, niin se pelko pikkuhiljaa vähän hiipuu. Sä tiedät, mitä sä teet, kun sä lähdet reissuun ja sen jälkeen se on niin kuin ok. Oliko sä joskus kadonneeksi julistettu? Joo, kyllä. 96 niin Alpeella niin olin kadonnut. Meidän mielestä me ei oltu ollenkaan kadonneita. Siinä oltiin lumiluolassa ja odottamassa, että myrsky menee ohi, mutta silloin oltiin Suomessa kuolleita jo. Niin se oli vaimolle aika paha juttu ja koko läheisille, että jätkä niin kuin ei löydy ja luultavasti kuollut. Mutta vaimo oli aina, kun sanoi, että no saakeli, se istui jossakin lumiluolassa kuopassa, niin se on aikaisemminkin tehnyt. Joo. Meni 7 päivän ja soitti himoa, että moro, täällä ollaan. Hän sanoi, että no olipa aika jo, että täällä ollaan jo niin kuin ulkoministeriön kautta pyydetty niin kuin lupaa etsiä jätkiä sieltä Alpeelta, mutta ei meillä mitään hätää ollut. Kaikki oli hyvin. Aikamoisia tarinoita. Hei, otetaanko tähän väliin Madon luvut? Niin. Mato. Mikä on korkein paikka, missä olet käynyt? Ei ole kauhean korkea. Se on 6700 metriä Himalajalla. Se oli ensin nousu, mitä me tehtiin Himalajalla. Mm-hmm. Kuinka syvällä olet käynyt? Sukelluksessa niin sellainen 32 metriä vaan. Mutta nyt oltiin aika syvällä maanpilan alapuolella tässä viikko sitten 900 metrissä. Missä tämä oli? Se oli Slovakiassa, Luolassa. No niin. Niin pamahdettiin Luolaa ja siinä sitten vähän melottiin siellä aika syvällä. Okei. Joo, toi kylmyys kysyttiinkin, no mikä se on ollut kuuminta? Jaa, kuuminta varmaan Tsingi National Park Madagaskarissa, missä mitattiin sellainen vähän vajaa 50 ja eli varjossa.
Kuinka monta tutkimusretkeä tai retkikuntaa sulla on ollut? Okei. Napa-alueella 55 kertaa arktiksille, niin kuin korkealle arktiksille, eli Grönlantin huippuun Kanadan Alaskaan. Ja sitten 7 kertaa Etelämantereella. Sitten erinäinen määrä viidakkoja ja autioita, saaria ja aavikoita. Lähemmäs 100 about. No lähemmäs 100, joo. Kuinka monta kertaa bensa loppunut? Keittimestä vai autosta? Autoista, kulkupeleistä, millä ikinä. Kulkupeleistä. Kerran. Se oli Datsun 100 ja menossa juhlimaan. Himalajan rinnettä ylös. Ei, Salon ulkopuolella. No niin. Minkä reissun haluaisit unohtaa? Se viimeinen Himalaja-reissu, se meni niin perseelle, mutta onneksi ei mitään, kukaan ei kuollut, mutta oli jo hyvin lähellä. Pata, kerro meille, mitkä on sun seuraavat seikkailut. Mitä sä aiot tehdä seuraavaksi? Just tässä muutama päivä sitten tulin sieltä Slovakian reissulta. Oli muuten mahtava paikka. Se oli Tatra Mountains. Joo. Ja siellä on luolia ja vesiputouksia ja kiipeilyä ja vaikka mitä. Et jos haluatte uuden sellaisen paikan nähdä, niin kyllä se Slovakia ja hyvä ruokaa myös. Ja ne luolat. 110 kilsaa, niin kuin aivan uskomattomia väriä ja jäätä ja ynnä muuta. Kyllä. Eli se keikka tehtiin ja nyt sitten seuraava on lähtö 1.1. kohti Etelämannerta nyt 8. kertaa. Okei. Uskomatonta. Ja teillä on nyt 6 viikon reissuksi on tulossa. Joo, se on vähän vaikea sanoa, että milloin sieltä päästään veke. Et se on aina juttu, että kelin mukaan mennään, mutta tehokasta aikaa siellä 4 viikkoa. Ja teillä oli tehtäväkin siinä sitten. Meillä on tehtävä laittaa 2 sellaiset kamerat vuoren huipulle, joka kuvaa revontulia etelässä talven aikaan. Nyt me mennään sinne valoisan aikaan, pysyttää ne ja sen jälkeen ne kuvaa revontulia ja niiden muodoista ja väreistä saadaan sitten vihjeä, että onko tulossa aurinkomyrsky. Ja nyt aurinko on hyvin aktiivinen ja myös jostain syystä magneettikenttä rakoilee tällä hetkellä ympäri maapalloa. Eli pohjoisnapa siirtyy 3 kertaa nopeammin kuin aikaisemmin kohti Venäjää, niin tulee sellaisia reikiä. Ja jos saman aikaan tulee aurinkomyrsky, siihen reikään lähtee sähköt. Eli tästä meidänkin studiosta lähtisi nyt Mikael sitten sähköt ja kaikki typs yhtäkkiä, ja lentokone tipahtaa. Niin nyt me saadaan sellainen varoitus laadittua sen systeemi, että me saadaan 24 tunnin aika tehdä hallittu alasajo siihen niin kuin alueelle, missä tämä reikä on. Pata, hei vielä mä kysyisin sulta, että mikä on se sun, kun no keikastahan tässä puhutaan, mutta sanoit, että retki varmaan sun, no käsitellään retkikeikkana. Mikä on sun elämässä retki ollut? Se on vähän vaikea valita, mutta kyllä yksi nousee yli muiden ja se on lasten syntymä. Ja päihittää kaikki rettikunnat mennen tulle. Tohon mä ryhdyn tohon juttuun kyllä. Sama täällä. Joo. Ja tänään, no tyttäriä näen tänäänkin. Hei Mato, oot sä hevimiehiä? He, syö heviä, ei perse leviä. Katso tuolla. Elämä on ruokaa. S-Market. Mutta sitten sellainen, että ruoka. Tuolla retkimatkoilla, niin mikä on sellainen sun suosikkiruoka siellä? Se ei ainakaan sitä voikeittamista keskusteltiin, mutta yksi juttu on niin kuin leipä. Niin kun mä saan vettä ja leipää, niin kaikki on hyvin. Niin leipä, sellainen niin kuin maalaisleipä, sellainen, ne voi olla tummaa, se voi olla, mutta joku sellainen niin kuin ranskalainen, sellainen kovakuorinen, pehmeä sisällä, vähän sitkeä, ai. Niin ennen kaikkea tuore, joo, koska kaikki tuore, mitä tuolla syötte, niin on jotain muuta kuin tuore. Se on se, mitä mä etin, kun me tullaan vegereissulta, niin mä löydän jonkun paakarin jostain ja sitten mä lähden leivän, maustaan sen ja syön sen. Laitat se jotain siihen päälle? No voi, tää on aika kiva, mutta joskus menee tollasena vaan vomp. Kyllä. Aivan mahtavaa. Sellainen kysymys vielä, kun me ollaan kysytty kaikilta meidän vierailta, että mikä sun sellainen niin kuin oma biisi, mikä on sellainen biisi, missä kun sä lähdet reissuun, niin sä pääset niin sanotusti tunnelmaan. Sä saat imun päälle ja mikä on sun reissubiisi? Joo,
Joo. Se on aika paljon rockerollia. Mä kuuntelen hyvin laajasti ihan acapellaa, Manhattan Transferista johonkin rollareihin ja muuta. Mutta yksi biisi, jostain syystä se on jäänyt päälle, kun mä hyppään siihen keikkabussiin, eli lentokoneeseen, tiedät, että edessä on 6 viikkoa vaan niin kuin luontoa edessä, niin John Denverin Take Me Home, Country Roads. West Virginia, Mountain Mama. Ihanaa jäbät. Ihmiset haluaa kuulla tarinoita, me halutaan kuulla tarinoita. Nyt me ollaan kuultu tarinoita. Kiitos Pata, ihan mahtavaa, että sä olit meidän vieraana. Kiitos Mato, oli kiva olla teidän kanssa täällä. Kiitos kummallekin, tämä oli nautinto. Kiitos. Tämä oli Tume ja Madon Keikkapussi podcast. Kiitos Pata Degerman. Kiitos, että katsoit meidän jakson tänään. Ja jos tuntui yhtään missään, niin laita tämä podcast seurantaan, koska tarinaa tulee. Pidetään yhdessä hauskaa. Madon ja Tumen Keikkapussi podcast. Elämä on ruokaa. S-Market.